tuoda tervehdyksen 440-vuotiaalle Rantasalmelle. Onnea. Kortteja kyliltä. Kevät. Todasalossa 17.3.1993. Hei ystis, käytiin Linkalla kolmen kaiffarin kanssa Savonlinnassa eilen ja mä ostin ruskeet nilkkurimokkasiinit, joissa hapsut. Ne on tosi käheet. Se tosi söde R-myyjä on vieläkin töissä. Kauhean ikävä sua. Love, love, love. Bestis ystis, number one. PS. Mä en jaksa odottaa, että mä pääsen pois täältä. 14.5.1996. Asemalla. Huhuu sinä lämmin syli. Täältä muistomerkkitornin huipulta näkee kauas ja kirkkaasti. Tarvittaisiin vähintään 700 tällaista tornia, että päästäisiin Mount Everestin mittoihin, mutta silti minusta tuntuu, että olen maailman laella. Tästä maisemasta puutut vain sinä. Kun Tampere 17 päivän kuluttua päästää sinut tänne, mennään kahdestaan Parkumäen nurmikentälle pelaamaan futista. Sinä olet tähtipelaaja, minä fanihuligaani. 340 kilometrin pituisin suudelmin, eräs sylipulainen. 12.8.1950. Hiltula. Elo terveiset sinne Helsingin kotiväelle. Eilen Kaarina pelasti Meerin hukkumasta Mielojärveen. Tänään Eino teurasti sian ja minä pääsin vispaamaan lämmintä verta palttua varten. Huomenna kaivetaan turnipsihauta. Toivon, että tämä kesäloma jatkuisi ikuisesti. Intomielin Pentti. Juhannuksena 1967. Rakas Risto, odotin sinua koko aattoillan, mutta et tullutkaan. Istun tässä raapaveden rannalla ja mietin, hyppäisinkö veteen, mutta se on niin likaista, ettei tee mieli hukkuakaan siihen. Oli ikävin juhannus ikinä, mutta silti on ikävä sinua. Onko jo entinen Annikkisi? Kesäkuun 10.2015. Kolkon taipale. Hyvää viimeistä työviikkoa ennen lomaa. Ostin yhdeltä kesäasukkaalta soutuveneen viinipullolla ja 20-kympisellä. Selvisi, että hän oli myynyt saman veneen myös mun vuokraisännälle sekä yhdelle analle, joka maksoi sitä vähemmän. En ole nyt varma, onko meillä venettä vai ei, mutta tervetuloa silti juhannukseksi Kolkon taipaleelle. Kokkoon riittää ainakin poltettavaa, koska siivottiin autotalli. Jenni. Kortteja kyliltä, syksy. Haapaniemessä 27.9.1807. Arvoisa rouva äiti, tulimme äsken teatteriharjoituksista ja kohta pitää mennä yöpuulle. Täällä on tiukka, mutta kunnioittava kuri. Opetus vastaa odotuksia, varsinkin ratsastuksesta pidän, ja vapaa-ajan teatterinäytännöt ovat hupaisia. Illanvietossa tapaa kartanoiden neitoja, mutta siitä ei teille sen enempää. Tulen joululomalla Hausjärvelle. Poikanne Johan. 27.9.2026. Hei vaan Mari-täti. Nyt se vanha pihakoivu kaatui. Onneksi ei ollut enää sähköjohtoja. Mitään vahinkoa ei tullut. Istuttamasi amurinviini on upea. Ja päärynäpuu täynnään päärynöitä. Saatiin eilen viimeinenkin katto aurinkopaneeloita. Ajellaan huomollisella sähköpyörillä kirkolle, ei sadekaan haittaa.
milloin tulet käymään Kolkolla, kyselevät Minsku ja Mansku. Syyskuun 14.2013 jostain kylältä soratien varresta. Moi! Yksi paikallinen suostui kertomaan sienipaikan ajo-ohje kohteeseen. Käänny heti palaneen kaupan jälkeen Heskimmäisestä tienhaarasta vasemmalle. Olen täällä. Osasin, vaikka kauppa oli palannut 70-luvulla eikä kivijalkakaan ollut näkyvissä. Tunsin etunimeltä kaikki vastaanottajat. Jenni. 6.9.2018. Rantasalo. Moi Rantsu. Mummo kertoi, että sinä olet 440 vuotta. Yksi eskarilainen sanoi, että joulupukki on vaan jotain 300. Eli oot sinä tosissaan vanhus, mutta ei se haittaa. Pääasia, ettei ole ryppyinen mieli tai kellarin hajuinen henki. Onnea ja virkeitä päiviä toivottaa Ella 5V Pappilan tieltä. Syksy. Anteeksi, talvi. Syksy meni jo. Ensimmäinen 1.1.1800 Porosalmi. Eilen loppuneelta vuosisadalta muistan monta surua, mutta eiliseltä illalta en ainutta. Täällä on sellainen kestikievari, jossa ei naurua, laulua tahi maltaita säästellä. Ei pahemman, saati paremman päivän varalle. Sellaisen loppuelämän minä haluan. Ja sitä paitsi en enää palaa luoksesi. Sahdin sokaisemana kaupparatsu Kerisalosta osti pois sormuksen, joten sen perässä älä turhaan tänne asti ratsasta. Sillä rahalla sain makuusian vuodeksi eteenpäin. Ja muona luvattiin, kun kerroin, että ahvenen suolestus ja jäniksen pilkkominen onnistuu. Iloista elämää ja kivutonta kuolemaa toivottaen. Lopiksa. Vaahersalo, 19.1.1992. No, siltä varalta, ettet oo saanut tietoos. Toni Nieminen, normaali mäki, pronssi. Joukkuemäki, kulta. Marjut Lukkarinen, hiihto 5 kilometriä, kulta. Piehän lippu korkealla, issäis. Niin, se on äitilläs vissiin mahakatarri, kun koskoo. Helmikuun 16.2011. Rantasalo. Terveisiä Rantsun ydinkeskustasta. Aamulla oli pakkasta 36 astetta. Toyota Corolla käynnistyi hyvin. Ovat japanilaiset insinöörit Aichin prefektuurissa osanneet jo vuonna 1987 ottaa huomioon sen, että Rantasalmella on talvisin tällaista. Jenni. Kolkkokollektiivi kiittää ja onnittelee vielä 440-vuotista Rantasalmea. Ja meillä on näitä kortteja kirjoitettuna tuonne kahvilatilojen pöydälle. Voitte käydä niitä lukemassa. Tai ne ovat, nämä siirretään sitten tuonne kirjastolle, kunnan talolle jonnekin. Ajattelin, että kouluissa olisi ihan kiva saada näitä. Kiitos.